Go to the... Jälleen voi käydä ostamassa, mä sain Aleksi stickerin, ui juma. Lang. Todella crazy. Oh my god! Nice, Pasi! Paitsi sinua niin greffaamisesta. Nice, Pasi! Nice, Pasi! Nice, Pasi, klippi. Joo, hyvin tiedät, että mä oon siellä. Hohoi! Mä vissiin, mä oon täällä. Mitä nää tulee crossuun? Pirulla vielä yksi. Miten mä en saa näitä? Siis mä oon ihan vastannut. Ottakaa. Yes. Jumala jäuttaa. Palas. Paus. Mä täfläisyn siihen sulle. Yksi on Varoitus, jos sinulla on herkät korvat, sinun kannattaa lopettaa katsominen heti. ajoi 2 tyypin yli. Mä oon homo. Ei saakeli. Papinöy. Mulla on autismia. Minä olen homo. Aiotko sinä tulla? Lempinimeni on Pinöy. Hei, tässä tiellä on homo. Mä ryöstän tää auto. Ajoin tossa just homo. Sit kun sä kosket muhun, niin homo. Sä saat joku palkinto. Avuli. Ui saakeli. Autismia. Noniin, ja poliisit tuli perhe. Yritä koskea. Poliisit tuli mun päälle. Voi kuvoida. Ota sä tuut mun päälle. Homo. Mä lyön 10-vuotias aina on tyttöjä. Perse. Papinöy. Aiotko sinä tulla? Perse. Ui saakelit. Mä tulin siihen se kyllä. Komu! Se te sali. Älä piikkaa! No hiljaa! Meitin. Oh, menee vielä. Miksi minua ampuu sieltä? Siinä on smokeen välissä, ei kuva ampuu sieltä. Mä voin mä en tiedä näitä ängleä, mitä pitäis katsoa, niin siinä mä katsoin jostain ängleistä, mistä ei ole. Mitä sä? Minusta on touhut tää kieltä. Tuli suoraan naamat. Ohoho! Kiitos kun katsoit videon ja arvostaisin jos tykkäsit videosta ja laittaisit